työsopimus. Kun työntekijä saa työpaikan, työnantaja tekee hänen kanssa ensin työsopimuksen. Työsopimuksen voi tehdä kirjallisesti, sähköisesti tai suullisesti. Työsopimus kannattaa tehdä kirjallisesti, vaikka suullinen työsopimus on yhtä pätevä. Kirjallisia työsopimuksia tehdään kaksi kappaletta. Toisen kappaleen saa työnantaja ja toisen työntekijä. Työsopimukseen kirjoitetaan yleensä ainakin seuraavat asiat. Työsopimuksen osapuolet sekä työnantaja että työntekijä allekirjoittavat työsopimuksen. Työsuhteen alkamispäivä tarkoittaa sitä päivämäärää, kun työntekijä aloittaa työnteon. Mahdollinen koeaika ja sen pituus. Työn suorittamispaikka, mikä maa, mikä alue, mikä paikkakunta, kaupunki. Työtehtävät, mitä työntekijä tekee. palkka ja muut edut, sekä palkan maksukausi, eli ajanjakso, jolta palkka maksataan. Se, onko kysymyksessä toistaiseksi voimassa oleva vai määräaikainen työsuhde vai työharjoittelu. Työsuhde alkaa, kun työntekijä aloittaa työn työsopimuksen tekemisen jälkeen.